Tällä videolla käymme läpi, miten saat Maventa-tilin avattua uudelle käyttäjälle ja yritykselle. Uuden tilin avaus on nelivaiheinen. Ensimmäiseksi rekisteröidään ja aktivoidaan tili. Tämän jälkeen otetaan käyttöön kaksivaiheinen tunnistautuminen autentikaattorin avulla. Kolmannessa vaiheessa annetaan tilin perustiedot. Ja lopuksi tehdään yrityksen valtuutus Visma Sign-palvelussa. Klikkaamalla Kirjaudu Maventan verkkosivuilta pääset käyttöliittymän kirjautumissivulle. Mikäli sinulta löytyy jo olemassa oleva käyttäjätunnus, tulee sinun lisätä toinen tili suoraan käyttöliittymästä. Löydät tukisivultamme ohjeet, miten toimia tässä tapauksessa. Uuden tilin luot valitsemalla Kyllä kiitos, rekisteröidy nyt. Ensimmäisessä vaiheessa ilmoitetaan pääkäyttäjän tiedot ja luodaan salasana. Huomioi, että salasanan tulee olla vähintään 8 merkkiä pitkä, ja sen tulee sisältää vähintään yksi iso ja pieni kirjain, yksi numero ja yksi erikoismerkki. Tällä sivulla ilmoitat myös yrityksen nimen ja Y-tunnuksen. Hyväksy ehdot ja rekisteröi uusi käyttäjä ja yritys. Olet nyt rekisteröinyt käyttäjätunnuksen ja yrityksen Maventaan. Siirry seuraavaksi aikaisemmin ilmoittamaasi sähköpostiin aktivoimaan tili. Avaa Maventalta saamasi sähköposti ja klikkaa siinä olevaa aktivointilinkkiä. Linkki vie sinut takaisin kirjautumissivulle, jossa aloitetaan ensimmäinen kirjautuminen ja kaksivaiheinen tunnistautuminen. Ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä otetaan käyttöön Authenticator-sovellus. Kirjoita rekisteröinnissä ilmoittamasi sähköpostiosoite, joka toimii jatkossa käyttäjätunnuksena, ja klikkaa seuraava. Anna aikaisemmin asettamasi salasana ja kirjaudu sisään. Mikäli salasana ei vastaa turvallisuuskriteerejä, pyytää käyttöliittymä uutta salasanaa. Salasanan tulee olla 8 merkkiä pitkä ja sisältää vähintään yksi iso ja pieni kirjain, yksi numero ja yksi erikoismerkki. Aloitetaan kaksivaiheisen tunnistautumisen käyttöönotto. Lataa nyt puhelimellesi suosittelemamme ilmainen Google Authenticator-sovellus. Voit myös käyttää muita Authenticator-sovelluksia halutessasi. Lisää Maventa Authenticatoriin klikkaamalla plusmerkkiä. Skannaa QR-koodi tai syötä manuaalisesti käyttöönottoavain. Olet onnistunut lisäyksessä, kun saat uuden 6-numeroisen koodin nimeltä Visma Connect. Tämän jälkeen jatketaan Maventan käyttöliittymässä. Syötä 6-numeroinen Authenticatorissa näkemäsi Visma Connect-numerosarja ja jatka seuraavaan vaiheeseen. Huomioi, että vaihtuva koodi päivittyy 30 sekunnin välein ja on voimassa vain tämän ajan. Jotta voit käyttää tekstiviestiä vaihtoehtoisena tunnistautumistapana, syötä puhelinnumerosi ja paina seuraava. Tämä vaihe ei ole pakollinen. Kirjoita ruudulla näkemäsi kertakäyttöinen hätäkoodi talteen joko paperille tai tietokoneellesi. Koodin avulla pääset kirjautumaan sisään, mikäli esimerkiksi puhelimesi häviää. On erittäin tärkeää tallentaa kyseinen koodi, sillä ilman sitä tai Authenticator-sovellusta et pääse kirjautumaan Maventaan ilman asiakastuen apua. Saat kopioitua koodin klikkaamalla ikonia. Vahvista, että olet tallentanut koodin. Kaksivaiheinen tunnistautuminen on nyt käytössä ja saat tästä vahvistussähköpostin. Jatka 3. vaiheeseen. Tilisi on nyt aktivoitu ja olet onnistuneesti kirjautunut sisään. Seuraavaksi täydennetään yrityksen perustietoja. Askelia on 4. Aloitetaan. Täytä ensimmäisessä kohdassa yrityksen postiosoite. Toisessa askeleessa tehdään valintoja yleisasetuksiin liittyen. Voit muokata näitä myöhemmin käyttöliittymän kautta. Kirjaa tähän yrityksen sähköpostiosoite ja laskutussähköpostiosoite. Voit myös tästä valita, mikäli haluat ilmoituksen saapuneista ostolaskuista laskutussähköpostiisi. Tässä määrittelet, haluatko lähettää laskuja myös sähköpostitse ja millä tavalla. Lopuksi määrittele, otatko tulostuspalvelun käyttöön ja sen asetukset. Kolmannessa askeleessa suoritetaan Visma Sign-valtuutus, joka avaa myös pankkiverkkoyhteyden. Yhteys mahdollistaa verkkolaskujen lähetyksen ja vastaanoton yritysten kanssa, jotka käyttää pankkia operaattorina. Anna sähköpostiosoite sähköistä allekirjoitusta varten. Tähän sähköpostiosoitteeseen tulee Visma Signalta sähköposti ja salasana koskien allekirjoitusta. Voit vielä tarvittaessa palata takaisin ja vaihtaa sähköpostiosoitteen.
Tilin avaus jatkuu, kun Maventa saa Visma Signilta kuittauksen, että allekirjoitus on tehty. Allekirjoittaja saa myös vahvistuksen onnistuneesta allekirjoituksesta. Seuraavaksi käymme läpi Visma Sign tunnistautumisen vaiheet. Avaa saamasi sähköposti ja kopioi siitä saamasi salasana. Siirry tämän jälkeen allekirjoittamaan klikkaamalla viestissä olevaa linkkiä. Anna viestissä oleva salasana ja avaa asiakirja. Tutustu asiakirjaan ja siirry sen jälkeen tunnistautumaan. Tunnistautuminen tapahtuu henkilökohtaisella verkkopankkitunnuksella tai mobiilivarmenteella. Valitse haluamasi tunnistautumistapa ja tee tarvittavat toimenpiteet. Allekirjoita nyt asiakirja. Asiakirja on nyt allekirjoitettu ja tästä lähtee myös allekirjoittajalle vahvistusviesti. Pankkiverkkoyhteys avautuu noin viikon sisällä ja saat siitä Maventalta sähköpostin. Kun olet saanut Visma Signilta vahvistuksen, että allekirjoitus on onnistunut, palaa Maventaan ja klikkaa Jatka. Viimeisessä vaiheessa voit avata verkkolaskujen vastaanoton sekä rekisteröityä PEPPOL-verkostoon. PEPPOL-verkoston avaamisen jälkeen voit vastaanottaa verkkolaskuja muilta kansainvälisiltä toimittajilta, jotka myös käyttävät PEPPOL-verkostoa. Voit muokata näitä myös myöhemmin asetuksien kautta. Lopuksi tallenna asetukset. Lue yhteenveto antamistasi tiedoista ja klikkaa OK. Tilisi on nyt avattu ja yrityksen tiedot löytyvät verkkolaskuosoitteistosta seuraavana päivänä. Mikäli taloushallinto-ohjelmistosi tarvitsee tilien yhdistämiseen UUID:n ja API-avaimen, löydät ne seuraavasti. Kirjaudu tilille ja valitse asetukset oikealta yläkulmasta. Valitse vasemmalta yrityksen asetukset ja yrityksen tiedot. Tämä on myös se näkymä, mihin päädyt oletuksena, kun menet asetuksiin. Oikealla näet nyt käyttäjätunnuksesi API-avaimen ja yrityksen Maventa-tilin UUID:n. Kopioi ne ja liitä ohjelmistosi heidän ohjeiden mukaisesti. Mikäli tarvitset tässä lisää apua, suosittelemme olemaan ohjelmiston asiakastukeen yhteydessä. Onneksi olkoon! Voit nyt aloittaa verkkolaskutuksen Maventan kautta.